jammas. Tämä disko. Sitten kun mennään Nekoon, miten mennään? Haasta vittu! Mitä vittu kuuluu? Oi. Tää on latahallilla. Sä oot ihan sormenjälkiä lämmittiin sen täyteen. Paskaa tarttuu. Räplän. En noista asetelmaa vielä osta. Joo. Sehän voi viimeisenä. Niin. Katsotaan missä kun se tuo kytkiväistä. Kiinni vielä. Joo. Kylläpä kyllä. Linssille. Ei tosta no vittu, pitäähän se purkaa koko moottori. No niin, se pitää. Mä en tiedä, pakko ottaa sitä monesta Mä toista. tiedän. Niin, se on haastava homma muutenkin. Kyllä ne niinkö irti jää, mutta... Niin, en tiedä, pakko ottaa kokonaan siihen. Hei, sulla oli nämä puolet täällä. On paljon ajettu täällä lohta. Se Karista saa sitä puhua. Joka ei tullut pykälää. Ei siinä oo pykäämää, kun tuolla on... Onkohan se tuo mikä on pystyssä se Jimmy? Muistatko mikä oli Jonilla se vitossa? Joo. Tämä on. Onkohan tämä siitä? Joo, sillä he Se on se kutonen on siinä. kuto. Siellä mun mielestä. Niin, no ei nyt on... Niin kun se on mennyt soikioksi se pykälä. Niin, on sillä pykällä siellä kutosessa. Tää on vähän... Tämähän nyt ei pahaa oo. Ei se on mitään vittua. Sekin pitää. Niin, on aina tullut niinku karstareja tuntuu, mutta ihan tuossa muuten. Niin, mutta tuossa oli kyllä muutenkin kuin karstaraja siinä. Juu, tuo on ihan selvä pykälä kyllä. Niin ja. Ei tulee Pete hyvää moottori. Varmaan kannattaa kukaan se oli laittanut se. Jep, eli lohko meillä vaihtuu nyt M50 rautalohkoon ja siinäpä vähän muuta kamaa, jota koneeseen tullaan laittamaan paikalleen. Athena Cooperringin kansipahvi, alakerran korsetti ja ARP-pultit kummallekin nyt ihan ensimmäisenä. Mäntinä on sitten Visekon M50P25 vanoskoneen männät, jotka on 8,8 suhde yhteen puristuksella. Mutta Oku pistää nyt 135 mm veiveillä ja 2 kampurilla puristuksessa tulee jotain 9,5 suhde yhteen. Ja sitten vielä H-profiili Kiinan veivit Max Speeding Rothschilta Englannista sekä uudet vakioraakerit. Iipestäkö on korstetilassa? Niin. Ei se on niin, että se oli melkein ilmainen verrattuna, että olisi tilannut erikseen. Pultti olisi ollut kalliimpi, että tuossa tuli pultit mukaan. 84, eli siis 8,4 laittuna 2,5. Elikkä tuo kertaa 0,05. Tää? Miten tämä pelaa tämä homma? By dividing your border. Ei. Miksi nämä voi olla suoraan milleissä niin normaali ihmisillä? 84 jaetaan 25,4, joo. Ja sitten tuo kerrotaan 0 kertaa 0,0050. Joo. Mitä tuo nyt sitten kertoo? Onko tuo nyt tuumea? Eli toista taas uudestaan kerrotaan 2,54. Ei. 0,042 milliä pitäisi olla vissiin nyt tuo. Ei tuo voi olla paikka sitten. Ei. Nyt 84 jaetaan 24. Ja meillä on 3,3 tuuman poraus. Sitten tämä kerrotaan vaikka tuo 0,005. Noin. Ei tuo ihan levoton ollut, ei se voi olla tuommoinen. Ei. Eikö tämä kato, nyt minä tiedän, mutta painaa on-merkkiä tuosta. Näin, ja nyt me kerrotaan. En osaakaan käyttää laskua. Ei, tuo on siltikin ihan levoton luku.
Siis Onko siellä joku kaava sillä? tuossa on, mutta se tulee ihan sairaan saatana Third tiukkiin. ATV Snow. Blown race only. Onko se se? Street Moderate Turbo Nitros. Se kai se. Ei Millä sä laskit ne? ei kun mä taas sekkoilen ihan omieni tässä näin. Joo, High Power Street ei, Strip. nyt vielä kertaalle. Anna jo vittu. No, kyllä nyt tässä on joku oikea Keskity Joo. siihen, äläkä. on merkkiä. Sitten tämä kerrotaan 0,005. Noin, siinä on tuommoinen luku. Ja tämä sitten kerrotaan 2,4. Noin. Niin nyt se on 0,42 milliä ainakin pitää olla tuo katkosväliys. No niin. Ja sitten 0,42 ainakin, eli 0,4 pitää sen väliin mennä. Ja sitten tuo ylempi, niin en minä tiedä, 3. Otetaan tuolla sitten, kerrotaan 0,055. On merkkiä, kerrotaan 2,54. No niin, eli se on sitten mielellään 0,5 tuo alempi. Joo. No niin, muista Petri. Ylempi puristusrengas kakkoselipistalla on 0,4. Tussia kirjoitettu. Ja sitten, no niin, anna tussi meille. Miksei voi olla niinku vaihtoehtona milleenä tuossa nuo ohojeet? Niin. Elikkä ykkösrengas niin 0,4 milliä. Voi vittu, jos tuo on 4, niin... Joo, se on nyt 4. Ja tää kakkosrengas on 0,5 milliä, kun meillä ei ole niin tarkat vehkeet mitä tuo antaa. Ja sitten tuo on 2 tuo numero. Kyllä se on parempi pistää mieleen, kun tuosta ei pääse selvä. Joo. Ja sitten noihin öljyrenkaasiin ei tarvi koskea. No niin, noin luki tuossa ohojeessa. Nyt oli 0,3 tuossa, mutta tämä hoonataan reilusti ja sitten katsotaan ne välykset sen jälkeen uusiksi. Eiks niin? Mikä numero tuo nyt? Se on 5. Joo. Niin. Katsotaanko se toinenkin rengas. Eli eka oli 0,3 ennen kuin on mitään tehty. Sitten toinen puistusrengas. Watch upissa. Meneekö 04 sinne? Menee. Meneekö 05? Toivottavasti 05 ei. 0,05, se nyt varmaan kyllä menee. 05 varmaan ei. No ei. No niin, eli se on niinku, Se on just oikein. jos hoonataan niin 0,1 milliä saisi lisää, niin se olisi niinku ei tarvitsisi viilalla noita renkaita olemaan. Ainakin tähän ekalle pytylle, näyttäisi olla aika samanlaisia kaikki. Tulee öljyttyä kyllä joka paikka. Toimiko Kiinaveivit ja viseikot yhteen? Onpa jämi. Vielä sitten osok. Käet niin öljyssä, että ei varmasti saa kiinni. Poing, lentää tänne. Hei, ne nokka. Haettu. Järkittiin. Ei mitään. Ei kun ohut talttapää meisseli, Petri. Joo. Vieläkin on kyllä niin luikkaat kädet, että huh. Niin miten meinasin? Ei oo kyllä nyt oikein mitään. Näyttää niin saatana isolta tuolla. Tota pikkiä, se ei mene vielä edes tuonne.
Mistä päin sä rupesit laittaa? 4 milliä tai joku semmonen ohi siitä reiästä. Häh? Sellai... Näytäpä. Tuollain noin. No niin, siinä napsahti. Eikä mennyt vielä edes rikki. Niin. Harmi. Kyllä sitä kato lähtee tuota sontaa vielä. Sitähän muuten oli sitä gasket removeria. Joo, ei se tähän enää nyt. Se vaan tätä pintti nyt tämmöstä tarstaa ja mitä tässä nyt onkaan. Paskaa. Kaikki on paskaa paitsi kusi. On muuten tiukassa tuo. Mikä on tiukassa? Onko nämä unohtunut leikata? Ei lähde saatana. Lyö vasaralla. No vittu, tää lyö ite sen. Ei lähde vittu mihin. Yhtenä. Miten nämä laitat kiinni? Se pitää nyt kampura, että rälläkällä halkee pukata se kiinni ja hitsata takaisin. Kyllä vitun liian pultit tulee. Saiko nää auki? No niin, nyt se sai auki. Tässä oli äsken siistiä tässä pöydässä. Aina näitä plastikaukeja vielä tällaisia jossain. Ei mitään haju. Passaahan nämä muuten näin. Niin, pitäisikö ne passaa? Yksi urasia. Eikö nämä ole kaikki yhdellä tuolla? Pitäisikö ne olla? Ne on kaikki identtisiä. Kyllä se sinne. Ehkä. On se. Miten se volokkarin miehi? Tässä näitä tekee. Ei tosiaan.
Oli niin mitään oho, että ei. Työskentely ei keskeytynyt, niin se ei ollut huono vielä. Ups. Onhan nämä numero. On niissä. Ui saatana, tää on mun pakkahaju. Onko nyt ihan varma? Oo. 4, 5. Tuossa ei oo mitään. Niin missä? Näitä pitää pikkusen viilata. Se on Tässä 0. yhdessä ei oo numero. Joo jotka. Kuuluu asiaan. Kuuluu. Näitä Ei oo tässä. Tässä isossa. Missä? Ei ookaan. Ei oo tässä. Ei konttorikin. 2 puuttuu. Millähän me viilataan? Viila. Paljon. Ihan pikkusen pitäisi. Mikä? No nyt ehkä menis, mutta Ehkä. ehkä Paljon siinä on. 4. niin varmaan kannattaa. No, melkein ok. Joo. Kyllä me näitä vähän viilaa. Onneksi ei tuosta ventosta katsottu noita, kun olisi tuottanut harmata hiuksia. Joo, tuosta voi jotakin lentää silmään. Mitäs otetaan pikkusen? Oliko se? Semmosta sporttimallista. Sporttimallisetkin passaa. Onko meillä näihin nyt suojelaisia? En tiedä, ne tulee pihalla. Minä en tiedä. Ei ole kyllä ollut tässä tallissa kuolema varmaan ikinä näin lähellä. Mennään siihen. Kaikki. Ei vielä kaikki.
Haava. Mitä? Ja miten päin ne on? Öljyrenkaassa ei yleensä ole mitään merkitystä. Tai siis Mut tuo se, se että- katko mihin suuntaan? Se on sillä, että niitä öljyrenkaassa se ei mikään katkos ei semmoinen päällekkä. Jos vaikka tuon katkos on tässä, niin sitten se 90 astetta eri kohta ja silloin. Mutta tuo on nyt tuossa. Hei, Paavo, täällä on notkospertonen. Vittu se on puoli. Kyllä se kävelee. Ei se oo. Se on vähän nyt henki, kun lämpiä halli täällä. Muutenkin näkee niin huonosti mun laseen. Miten päin ne nyt meni nuo oikeat? Mä pistän noita öljyä. Sitä öljyrenkaa tehdään. Onko se tuo N sitten se yleinen? Kato sitä lappua vielä. Kun sinä ei lue oikein. Google. No näin mä nyt joka tapauksessa tämä tumma on se alempi, koska se ei meistä ole ylempää. Ja Tuo sorminäppäryys tulee. eikö tämä nyt ensimmäinen? No se käy loppu se ihan sama mihin se nyt lähtee. Ei vaan siis renkaat on per pytty. Sillä. Siis tää? Joo, mä oon nyt mätsätty nämä renkaat. Niin, tässä. on siinä. Niin. Kirjoita tussilla sitten ykyä. Musta on kyllä molemmissa lukee, että N. Niin lukee, mutta siis se tumma on se alempi. Sä Tää katsoa, missä lukee N. Joo, se N vissiin niin tarkoittaa, että yläpuolta että pitää olla varmistaa. Kiva. Hei, elää! Mene sinä helvettiisi. Kumpi oli päällä? Voi vittu mitä musiikkia. Vaan vaikka novaa. Mistä vaikka Yle Elä pistä novaa, kun kuuletaan Mistä vaikka Yle Suomi ennen. Ois mulla Paavo tuossa Spotify tuolla kännykässäkin. Suklaa. Kai se jotenkin suklaajunasta laulaa siellä. Vittu hengen lähtö lähellä. Tuossa 2000 vuotta sitten, että jos sä uskot sun juttuun, niin jonain päivänä suomalainen-ohjelma. Mulla on Next Wire. Jesse, kiitos. Jaha. No niin, sieltä se on. Tänne nyt. Royal. Pitäisköhän tuo rasva puhdistaa? Se on se saksofoni äijä, kun se soittelee sitä joka paikassa. Öljyt noihin ja nostaa se monkulan. Hei, kummin päässä nyt tuli. Niinku oikein päin. Rimpiirti. Korsetin kanssa. Ei. Eikö? Mutta Vaikka näillä vanhoillakin pulteilla kokeillaan. No.
Kerrot missä niitä on. No Osta vaikka ne. mitä me tästä otetaan. Siitä purettiin tuosta toisesta, niin vaikka ne. Eikö niitä ei tarvitse näkellä naroa? Ei. Ollaanko me laitettu mihinkään näitä rampurapukkeja ja spuuseja ollaan kasaan? Ei. No. Tuo siitä. Ne näyttää ihan 10 vuotta vanhemmilta kuin ne putsas. Soittais sinne alulopussa muuten piteen. Vähän näytös sitten. Onko meillä sellokkapuutit roskissa? Ja kyllä sinne on nakeltu roskiin sitä mukaan, kun Käyn katsomassa. Että kunhan vaan nähdään tuo äälyys. Niin tuo 17 räikkänä. Kyllä mä voi ollakin tähän näin, kun 10,9 kumminkin tuo. Ihan sama. Oliko se siellä? 17 ne räikkämaa. Eikö mukaan ole siellä? Räikkää ei mutta aamulla hyppyläitä. Vittu nää... No niin. Olisiko pitänyt tätä kampuraa vähän putsata? Tänne varmaan ne pultin kolot käy. Noin. Tästä aika hyvältä. Sama. 0,05 tuolta kannasta. Joo. Se on noitten kahden välillä, kunhan se on, niin se on ok. Se on hyvä. Harvemmin se rikki. Pitääkö nämä kato sinne hollille, niin mennään kerralla. vähän jumi. Onko vähän jumissa? Ei se naksahti. Kyllä. Tähän Kutsusitko ne näitä kolme? Ei, ihan hyvä. Että se oli vaan Ihan hyvä. Joo. Se oli tuo pultti oli vaan likainen. Ne ihan nätisti. Meillä on näitä kuusia koloja sitten aina valikoista. Tospa se olisi oikean kokoinen. on meillä tuo uusi sarja tuolla, mitä ne? Höpää. Sä puhuttiin se tämmönen on. Eikö se oli vanha? Tuo... Mutta eikö se ollut... Kiritäänkö nää pohjaasta? Mitkä? Tehoja ja pikkusen ylöspäin. Mut se, että kato helpompi pyörittää, kun on joku kuusiokolla tuohon vaan. Voi nämä toki sormikin pyörii. Tää on joku Ikea-amman tää. Varmaan tullut. Niin on muuta. Just se tuota niin tarkoittaa. Nyt meni pohjalle. Paljon mä teen takaisin. Pikkusen takaisin. No kerran menisi ihan ilman noita ARP-pulttejakin, mutta kun nää nyt on tämmöset, niin pistetään. No pitäisikö jättää pohjaan? Elää pistetään. Kuumutuksen. Eikö löysin? Tää jää vähän hölsä. Ei se haittaa. No pistää sormin momenttiin. En minä lukenut ohjeita mitä näyttää. Niin. Pistää. Ei ne ollut ohjeita mukana. Eikö? Lue tuossa. Tässä se vähän.
On mulla tuolla... Box, ei se oli joku tommonen vaan. Onko se Google? Pyörittelepä loppuun asti, mä luen ohoja. Google. Ei kyllä se lukee. Pitää katsoa, onko vikaa näissä hardwareissa, ei niissä varmaan ollut. Joo. Hardware. Niin. Aika monta tuollaista Tulikohan tässä- epäiluulosta Sannaa tullut. Tulisikohan tässä softwareakin mukana sitten, en minä tiedä. Joo, kaikki kierteet piti putsata, me putsattiin kyllä, joo. Ja kato, ARPn Dread Chaseri pitää olla kanssa. Ihan osa numerokin vielä. Olisiko näihin kierteisiin pitänyt... Ei, tuohon ylempään. Ei ylempää. Sitten pyöritä studit lohkoon. Käsivoimin vain. Elikkä... Ei saa kähettä. No saa se, mutta sisällä kiristä sellainen. Saa pistää loktita, jos haluaa. Joo. Onko tarve? Ei ole tarve. Putsaa kierteet hyvin. On nyt. No missä välissä jos kakkaa mennyt? Pistetään, oli täällä. Hae sen numeroa, niin tämä menee tähän. Täältä voi vaikka vasaralla naputella. Millä? Vasaralla naputella. Kumma kun on hieno 1, varaa 2, aikaa. 3, 4. Tässä on ainakin 4. Kato, menee näppärästi näitä. Ykkönen. Mä mietin, että mehän voi tätä kiristää ennen kuin nuo männät on pistetty paikalle. Tässä nyt ei ole taas numero. Eikö 3? Joo. Tää on vitoa. Joo. 3 menee tuolla. Mulla on tämä viimeisenä tämä. Pistetään nämä numerot samoin. Joo. Mitäkään kyllä tuota alta ei... Mitä? Ei mitään. Me ei voi muuten pultata kiinni tuota mitään. Ei voi, sitä voi sanoa. Sehän pitää perkele kokkina. Näin päin. Sitten pistää kakkokset vastakkaiselle puolelle ihan vaan näille varalta. Hei, pistä. Sillä räikällä. Joo, räikkä on ihan hyvä. Aikanaan vastaan siihen. Onko nää sormet siinä? Joo. Mulla vetää. Jep. Noin. Onko aina pelottaa, että mennään poikkeamaan männätenkään? Laitto. Joo. Kyllä se on. Joo. Ainakin osasta. Katsotaan mitä ne näytöstä täältä. Nythän se No tuli. niin. Mikä juttu tämä nyt se oli? Tämä on kuollut tämä. Tänään kuo. Ai jaa. Ehkä sä George Michaelin. Numerot vastattu. On se porno. Tuskin se laatu nyt niin paljon heittää näissä kiinalaisissa. Nyt ainakin pitää pari Mä menin nyt tarkistaa. sanomaan, että mä ei oo kiinalaisia, varsinaisia. Ei ollut sitä ostettuja kiinalaisia. Niin. Anneta vähän aikalle kiinni. No kyllä niin kova luotto oli sen Kiinan turboon viime kesänä tässä. Hyviä se kesti. Niin. Voi Jeesus, nää on muuten sitten tiukassa. Voi vittu. Ei saatana, Ehkä me ei sittenkään oteta kaikkia. Muista, että se on etupäin. Perkele, kun on haavoja tuota Tinneriä. Haavata tinneri on hyvä yhdistä. Ja suola. Kato, kun lähti helpolla.
Siinä on vähän pienen näköinen ehkä tuo välissä. Se ei ollutkaan niin tiukas. No ei, aika sä pyöräilit tuota tosta. No on tässäkin 0,05 päälle ja tässäkin on. Ihan hyvä on. Luotetaanko me? Luotetaan. Katsotaan palautetta jos. Hinkuti. Mä pelottaa tätä mäntäputua. Paavolta mä puotisin yhden. Jep. Vähän piti viilata sitä sitten. Pikkusen siihen reunaan tuli 2-3 semmoista niinku. Vähän sitä lakia pikkusen viilata tasaa. Nyt on pyttyä vähän viilattu. Ei halennut sen se mäntäs. Valokkari. No se sijoille välttää. Liian tarkkaan tekee, niin sitten tulee liian hyvää ja sitten vituttaa. Tähän on peri pistää öljyä sinne kanssa. Ja oikein pääsi sitten numeropuoli menee tasaan. Ei jättänyt numeroita tunne. No tässä on momentti avaa semmonen, joka Vittu, passaa. mitähän pultteja mä löysin tuosta pöydältä? Ihan väärät tullit. Mitä vittua nää on? Eikö nää on ne mitä nää toit? Mitä roskii saatana? Hei, mä haluan pistää öljyä noihin kierteihin kokonaan. Niin muuten, eikö se ole rasva? Näitten mukana muuten ei tullut. Ei tullutkaan. No, Pitäisikö katsoa? Tää on vain yksi tuubi, että tarvii kyllä kanne. niin varmaan. Pistää öljyä näihin. Eiks jää? Käytetään vaikka näihin sitä. Mutta sitten, tiedätkö, mulla on vielä tämmönen yksi paketti, kun ne tuli ne ylimääräiset mulle. Mikä ylimääräistä? No siis nää alakerran puut. No niin paljon rahaa, että joutuu ylimääräisiä Sä arppeja et oo myynyt tilaamaan ihan Ei ole vielä huviksi. laittanut myyntiin. Just sen takia, että jos se tulee tämän kanssa, näette tuon kanssa ongelma. Tää öljyä näin. Ei tuu oikea momentti. Minkähänlaista tuo olisi? Recommend stretch method, jos niin mitataan jotakin satana kuumantaa sadasosia mutta ei, jos siellä venynyt mittaria, niin 36 feet LPS. Ai vittu, oli vielä kuuma. Venny minkä venny. Tuossa on nyt on sitä on täällä feet LPS. Mitä mä sanon? 36. Sinne päin. Tuossa on 34,7. Kai se on. 36, täällä ei ole yhtään semmoista numeroa. Eikö? Ei. Joo. 2628, sitten on 45 tai 63. Onpa taas hienoa. No, Eikö hetkinen, täällä on 36 tai 45, 2 tonnisille. Mistä se 36 on? Eikö siis 45, 26. No, mennään siihen väliin. Mä et ainakin tunnustaa, että on. Oli vittu just sitä hitsasin sen. Älä koske siihen. Vittu näitä kun uunituoreita aamuvaimia saa. Tai se on ihan ok. Vittu kun se... Ei. Oliko se Newton metriä Petri, mitä siinä oli siinä? Ei kun feet LBS. No, en minä ymmärrä. Lube. Ei kun tää on Lube. Feet Lube. No Lubea siellä on nyttenkin. Niin, mutta ei oo ARB Lube. Kun kato, tää on 2 ARP 2 tonnisille. Niin 4 5. Niinpä. 3 8 nostolla ja Mitä tämä sanoo. se ei niinkö, mistä nää olit sen tiedä? No, tässä lukee 40 sitten toiselle puolelle. Mitä? Täällä ei oo semmoistakaan numeroa. Hitto nämä on. Ne osaa arpeilla itekään palttaa minkä kuosia. Mitä tapahtuu nää kierteen koko kun?
Niin. Ei tuo kuin 40 milliä. Niin. Mitä vittua? En minä. Eihän sillä ollut edes semmoista. Pitääkö me ei usko tuota paperia sitten? Joo. Oliko siinä tässä tuumakoppi? On. Joo, tämä on tuo 3/8 tuumaa varmasti tämä kierre, eli se on tuo 45. Pistetään se 45. Mennään sillä. Mennään sillä. Koska näkyy olevan tuossa, kun nämä ei oo vissiin... Nämä ei oo vissiin niinku normaali pultteja, mitä ne on edes. Oli 44 oli niinku milliä, mitä olisi pitänyt olla kiertokuvilla, mutta ne on 40 milliä. Joo. Ja se oli mitä lyhyempi pultti, niin sitä enemmän tuota momenttia. Joo, se on. Niin pistetään se 40. Sitten hirveästi sitä kiristä. Vittu tämä. Kai tämä nyt on ok, en minä tiedä. Luotetaan siihen. Niin. Tuotetaan mitä tuossa lapussa tuli mukaan. Pitääpä nyt käydä pois ja tsekataan se gridille tuohon. Ei, väärinpäin. Tässä kyllä istuu, mutta nyt ottaako se Mistä se kiinni? ottaa kiinni? Se parista paikkaa ottanut silloin aina Otti vaan, katsotaan nyt ottaako se tällaiset. No, kato eri mittoilla nämä näin, niin se eikä osu. Se pääsee leviin. Tai sitten osuu kahta kausia. Niin. Kaksi vaihtoehtoa. Nyt ottaa aivan niinku vitusti tuohon kiinni. Ei. Ei. Ottaa. Ei. Ei! No niin. Väntäimme tuonne. Koirat oli kuulemma ollut kylällä. Ja. Tuossa, mikä on se Kaisalan mistä mennään koululle, niin siinä oli syönyt jotakin vitun jänistä tai kissaa tai jotakin se oli syönyt, kun on kuski siinä. Tähän se on saanut kiinni. En tiedä, eiköhän tuosta kuulu, jos joku kotieläin on syönyt. Ne on kovia kissan perään aina menossa. No eikä sitä näin saa kaivata kaikkia paskaa joka paikasta, mikä ne syö. Mä en oo ikinä nähnyt, että ne on saanut mitään kiinni. Siis niinku kaikki jotenkin elukanraatoja ja semmoisia ne löytää aina joka paikasta. Eikä niitä näe puolesta ajasta, kun ne on pitkin tuolla kyliässä. Niin. Tämäkin on joku piltemasta tyyli. Niin joo. Halvin pillemä. Kannattaa. Mitä 9 euroa se maksaa vai taiko semmoista tuu? Niillähän saatana meillä oikealla pajalla semmonen saatana holokki tuohon, joka on niinku se kartio, että se menee. Joo. Niin, että puotetaan. Niin. Se olisi muuten siistiä. Niin ois vaan arvaa maksaako ne. Plus että jokaisella poraksella pitää olla omaa semmonen. Niin, pyörätäpä se. Niin, vähän isoksi. Paavo se ei saanut äsken laittaa, kun sen ei tuomaan. Erittänyt voi. Laitko se siinä taas? Kato, oli mennä joku heti kun pääsin puhumaan. Niin.
Hop hop. Koputtelee. Joo. Tasoittiko se? Tasoittu se siinä. Hyvän vielä varmistuksen siinä. Vielä yksi. On se nyt vielä oikein päin. Paina pikku. Painoit se itse. Ympäri. Öljyt se on. Mitä öljyä tämä edes on? En minä tiedä. Luoja tiedä. Jotakin halpaa mitä Varmaan ollut 10 vuotta tuossa tippakannassa. Oon mä joutunut monta kertaa täyttämään. Aina mikä ensimmäinen on sattunut kouraa tuosta. Eikä jäteöljyä. Ei, kehä. Ho. Syniterit on sitä aika kuivattelee. Joo, on sellaista öljyä. Siitä pyörää. Tai siinä napsaa tai ihan sama. Vähän kierre. Eikö se kurkkii sinne tästä? Aika jäti-oloinen kohta. Pitäisikö se nyt tietenkin tässä vaiheessa olla? Joo. Mieli. Eipä se oo kyllä kiinni Essakaan. Oletko nää vielä ne kertaa? On ne nyt kyllä. Kerta kierron päälle. Joo. No niin. Nyt mä pitää Nyt tuossa varmaan taistella tunti. Katoppa vaikka itekin nyt. Siinä on ne pultit paikalla. Joo, ei se nyt kovin syvälle mene. Niin. Pyörähtänyt viimeksi. Kato nyt. Nyt se vasta niinku pahasti ottaa tuolla. Joo. Tää joku puoli senttiä tehdä tuosta. Tehdään semmonen 5. Niin, se Mutta ottaako se sitten... Niin. Pyörätäpä. Pyörätä. Tää näitä tarvitsee laskea. Nyt ottaako tänne kiinni? Ottaa samalla lailla sinnekin puolelle. Joo. Kummallekin puolelle, eli tämä ottaa nyt tuu tehtyä väärälle puolelle sitä, niin tälle puolelle pitää tehdä. Äkki siltä näytöstä sitten riittää. Joo. Hyvin mahtuu. Se on monta milliä Ei rakennua. muuta kuin kiinni. Joo. Nyt on monta milliä rakennua. Pistetäänkö nämä sitten tähän öltskylle? Eka rikaat ja sitten sitä ihme tahaamaa pikkusen noin. 2 vielä puuttuu. Eihän tällä oo. Täällä on vieläkin näitä vääriä puntteja. Oikein uhittelee täällä. Mä täynnä vielä tuohon kierteeseen tuolla pyöräyttää. Rikkaan laittaa vasta. niin, sitä mä tuohon kierteeseen olisi pistäisi tuohon rikkaan pelkästään. Mä näihinkään oikein tuosta avaa. Että...
Jaa. Tästä ei tiedä. Pitääkö sekin muuten hitsata tuohon? Ei se oo kiinteästi. Se pitää muuten hitsata varmasti. Eihän sitä oo. Missä se on se pitkä hyllysatsi, mitä pikkusia? Siinä se on ollut pökkö. Niin iso. Tuossa. Tällä kiristetään näin. Joo. Laitin ne momentin niille. Pitäisikö tämäkin aloittaa ihan keskeltä? Olihan tällä joku järjestys. Ei niillä. Ei oo. Ei. Niiltä kun lyö momentti. Sitten vielä ennen kuin hirtetään kiinni, niin viimeinen testaa sitten pyörii. Pam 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 kohdassa. Olisikin ei nyt niin paljon anna periksi. Tuoka vituusti 80. On ne sittenkin. Eikö tämä nyt se Onhan oikea? se- Eikö mä muistanut vaihtaa? Tuossa Aatsella saa 90 ja vielä vartti siinä päällä. Eikä Onko niin? Oo. Kansiko. Ha! Tuossa. Kanni vai Ei kun kampura? kampura. Herran Jeesus, mennään ne pois. Ei. 90 ja vartti. Ja sitten ei oo liikaa. Vai pyöräilyä? Näyttää melko kaukaa nyt menee vähän. Joo. Paljon sulla on? 20 jalkapaunaa, mitä se nyt olikaan. 20 jalkapuuta. Teekö tää siihen 4? Saatana, että se on paljon tuo 4. Kovaa luotto on tuohon Piltemään alla. Tässä siellä Tällähän me ollaan jätty kaikki moottorit ja on pysynyt läjässä. Ei vittu, uskaltako tää vääntää tuohon 8? Eikö siihen 60? Ajatteletko ne kannenpultit vetää 110? Me ei varmaan veitä niin liukkaan, kun niitä saa näitä lohkoja halaki silleen. Näitä ei taakka sattaa. On se silti jää. on se kyllä. Vieläkö pyörii? Eikö ookin, kun kato nyt. Install kit for Mind Pulse, eli siis tämä M50. Joo. Niin. On mulla tuolla hyllyssä tuo laatikko. Mut ei siinä ollut mitään Aukasitko ne? Niin. Equal steps to 60 feet LPS. Joo, ja luupperikaan. Ultra fast torque lubricantti pitää tämä on. Ultra torque siinä lukkee. Se on se 60. Mä kokkelen miltä se tuntuu. Meni poikki! Tämä oli Ammattilainen. Niin sä teit ihan ite sen. Kato, kun meillä on vaan tuo 1/4 sattuu vaan se avaan noille pikkuhylsyille, niin ei se kestänyt tää vääntyä. Meidän pitää ostaa hylsyjä. Joo, emme saa tätä kasattua tämän edempää. No tää 12 kulmaisen hylsyjä pitää ostaa. Niin, semmosia, mitkä sopii sen isoon rääkin. Niin on. Miksei noissa tuu mukaan? No miksi ne voi ottaa normaali kannalla tuo puoli? Ei meillä ole kato hylsyjä. Joo. Kyllä se nyt siinä... Käännäpä ympäri. Ottaanko männät piikkuun? Verrattiinko me Petri näitä niihin oikeisiin mäntiin muuten? Ei, mutta nehän tuli ihan pintaan. Tuliko? Tulee. Ne tulee nämähin näköjään. Aivan. Mä muistelin, että ne ei tullut pintaan, mutta kai ne sitten tulee. Pyöritetty mä joku voin. Kato, että menee ihan tuohon pintaan. Kyllä ne tuli Joo. ihan pintaan. Ai ja. Joo. Pääasiassa ne tuu yli, koska sitten ne saa... Ei ne ota kanteen silloinkaan. Ei ne ota vaan, ei se saisi tulla yli. Pyöritetty.
Kannen tiivistähän se sitten on, että No miten se niin. tulee Ei yli. kat siinä. Me lähdetään vissiin pultti. Työkoneella kauppaa, että saadaan kiristettyä loppuun.